tervetuloa Saijanpuikoille YouTube-kanavan pari. Mä tuossa edellisessä luukussa, joka oli myös Kässät-opettajien joulukalenteriluukku, on numero 13, tai se ei ole numero 13, vaan 13. päivän luukku. Ne luukut alkoi jo silloin marraskuun puolelta, niin tuo numerointi ei sillä tapaa pidä paikkaansa, niin kuin alkaisi tuosta joulukuun alusta. Mutta siis siinä jaksossa taisin huijata, että nähdään seuraavan kerran vasta ensi vuoden puolella. Mutta nyt kävikin silleen, että mulla sittenkin oli vielä aikaa kuvata tämän vuoden puolella. Ja tänään on 23. joulukuuta, eli jouluaaton aatto. Mä olen vielä töissä tämän päivän, mutta mä usein tein sitä, että mä otan, jos mä teen etätöitä, niin vaan sieltä keskeltä päivää sen pienen pätkän tähän kuvaamista varten ja tein sitten takaisin sen päivän päätteeksi joko samana päivänä tai sitten jonain toisena päivänä teen vähän pidemmän päivän. Silleen, että näitä on paljon kuitenkin mukavampi kuvata silloin, kun ulkona on ehkä edes vähäsen valosaa, vaikka ei tuolla nytkään niin kuin mikä aurinko paistele, mutta se, että on se nyt ihan eri asia kuin se, että siellä olisi ihan sysipimeätä. Mutta mä kerkeen tähän nyt vielä tehdä päivityksen tähän 60 päivää ja 6 valmista haasteeseen. Eli mulla on tullut 2 uutta valmista sen jälkeen, kun mä viimeksi esittelin. Silloinhan mulla oli 3 niistä haastejutuista oli valmiita ja nyt on 2 lisää. Eli ne jo aika pitkällä oli jo edellisessäkin, mutta nyt on tullut sitten ihan totaali valmiiksi nämä punoslapaset. Tässä vähän kauempaa. Noin, mahtuu kokonaan. Tuossa kävi silleen hauskasti, kun nämä langat on semmoisia, mitä mä oon vaihtanut tuolta neulekaverilta Savannalta. Ja hän oli tehnyt niistä alun perin lapaset ja oli kirjoittanutkin sitten siihen niiden lankojen vyötteeseen, että näistä saa vielä lapasparin. Eli siinä oli siis 2 lankaa, toi Laurel Knitsin merinosokki ja sitten Udu sen kaverina. Ja no sit mä oon jotenkin ajattelin, että no kyllähän mäkin voisin tehdä sitten ihan oikeasti lapaspari, että en mä nyt tiedä mitä tästä määrästä muutakaan nyt oikein saa järkevää. Niin aloin sitten tekemään lapasia ja valitsin tämän punosmallin, kun mä olin justiinsa saanut sen Leeni Hoimelan uusimman sen klassikot-kirjan, josta tämä malli on, koska tämä oli tosi kivan näköinen. Ja sitten kun mä siitä laitan tonne Instagramiin, kun nämä tuli valmiiksi ja täkäilin se Savannaa, että mä tein tämmöiset näistä hänen jämälangoista. Ja sitten hän kertoo, että minkä mallin hän oli tehnyt, niin ne on melkein samanlaiset. Hänellä oli Laurel Knitsin tuo Flower Knot Mittens. Ja tämä kuvio täällä selkämyksessä on hyvin samantyyppinen. Pikkusen toi palmikko on erilainen, se oli semmoinen vähän leveämpi. Mutta silleen kun kauempaa katsoi, niin olisi niinku voinut melkein erehtyä samat lapaset. Siinä tosin sitten muuten oli se erotus, että se kuvio jatkuu ihan tänne reunaan saakka, kun näissä on tämä kierretty joustin varsi. Mutta oli silleen hauskaa, että meillä on nyt tämmöistä samistelulapasta tästä samasta langasta sitten, jotka melkein samalla mallilla tehty. No, näissä ei silleen muuta ihmeellistä ole muuta kuin se, että mä tein näihin ton intialaisen peukalokiilan. Mä en enää edes muista minkälainen siinä alkuperäisessä mallissa oli. Ei varmaan kuitenkaan tämä. Ja mä varmaan taisin jo edellisessä jaksossa mainita, että mä otin tuosta nettineulelehti Ullan siitä sammalaiset ohjeesta, niin otin sen, tai kaivoin, että mitenkä niin kun saa tehtyä täältä kärjestä alkaen tehtyyn lapaseen sen intialaisen peukalokiilan. Ja sehän olikin itse asiassa aika simppeli, siinä vaan yhdessä kohtaa lisättiin joka kierroksella, tai siis no tässä kohtaa, tai näin päin tehdessä vähennetään, mutta siis silleen, jos tehdään varresta, niin lisätään sitä kiilaa. Ja jos vertaa niin kuin perinteiseen kiilapeukaloon, missä 2 eri kohtaa tehdään lisäyksiä, tai täältä päin tullessa
kavennuksia, niin joka toisella kerroksella, niin tässä tosiaan tehtiin ne joka kerroksella ja vain yhdessä kohtaa. Ja sitten tuli ihan kiva. Nämä sopii mun käteen ihan mukavasti, mutta en tavallaan niin kuin tästä nyt suoraan näe, että olisiko tässä jotakin erityistä paremmuutta siihen tavalliseen kiilapeukalon nähden. Että en välttämättä tee jatkossa näin. Tai saattaa olla, että joskus teen, joskus ei, mutta ei jäänyt mitään semmoista, että tämä olisi nyt ehdottomasti kaikista paras peukalotyyppi meikäläiselle. Muuta näistä nyt ei hirveästi osaa sanoa. Mun meni olisiko joku 40 grammaa mennyt sitä merinoa ja sitten 27 grammaa meni kaikki sitä oli sen verran jäljellä udua, eli siis on surialpakka lankaa, surisilkkiä. Niin aloitin just sen takia täältä kärjestä, että saan tehtyä niin pitkän varren, kun sitä riittää sitä pörröä. Niin siitä tulee ihan just sopivan mittainen. Semmoset ne. Sitten toinen valmistunut on vihdoinkin tämä Ryoan Jihame. Kuinkahan tämä nyt mahtuu tähän? Näin. Joo, mahtuu kokonaan. Tässä oli kyllä samasta värierästä nämä kaikki 3 vyyhtiä, mutta jostain syystä tässä viimeisessä on tämmöistä vähän jännää tämmöistä raidottuneisuutta. En ole siis itse tätä mitenkään raidottanut, vaan tasan on vaihtanut sitten kun lanka on loppunut niin seuraavaan vyyhtiin. Ja ei sitä huomaakaan tässä niinku ekan ja tokan langan vaihtumista tai vyyhdin vaihtumiskohdassa jossain täällä näin. Se on, mutta ei mitään hajua, että missä. Mutta tosiaan tässä toisessa sen sitten huomaa. Toisessa vaihdoskohdassa, kun mennään 3. vyyhtiin. Eli 3 vyyhtiä mulla tätä oli ja mä ajattelin, että mä teen siitä niin pitkän kuin siitä tulee. Ja se on silleen pikkusen polvien alle josta niinku vyötärön kohdan asettaa tuonne niinku vyötärön kaikista kapeimmalle kohdalle. Sinne se yltää sitten. Täällähän on tää takapuolella on tää halkio. Tästä olisi voinut ehkä tehdä ihan pikkusen pidemmänkin, mutta mä yritin tehdä siis laskutoimituksia, että milloin tuo mun lanka tulee loppumaan. Mä punnitsin tuossa aikaisemmin, että kuinka monta kerrosta saa tietystä grammamäärästä. Niin laskin, että ehkä 10, jos tietyssä kohtaa aloitan, niin tulee noin 10 sentin halkio. Ja siitä tuli. Mutta nyt kun sitä tälleen visuaalisesti katsoo jälkikäteen, niin se olisi voinut ehkä joku olla 2-13 senttiä. Mutta ihan hyvä se on noinkin. Se mitä tästä nyt vielä puuttuu, niin on se, että mun pitäisi löytää kuminauha tähän vyötärölle, koska se kyllä niin kuin pysyy, mutta se pikkusen lerpattaa tästä niin kuin tästä vyötärön kohdalta, että se on pikkusen löysä, niin sen saa sitten hoidettua tuolla kuminauhalla kuntoon. Mutta on kyllä tyytyväinen. Tästä tulee tosi kiva. Mulla on semmoset sähkönsiniset ballerina-kengät ja yhdet sopivat korviksetkin valmiina odottamassa tätä asukokonaisuutta varten. Voin niistä vaikka ottaa kuvan ja lisätä tuohon videon päälle. Niin odotan kyllä, että saan vielä sen kuminauhan sinne, niin saan sen käyttöön sitten. Lankana mulla oli tässä se Aarajarn värissä Leila Kei, merinäsokki ja tosiaan se 3 vyyhtiä.
ihana väri. Mä en aikaisemmin ole ollut mikään semmoinen erityisesti sinisen ystävä. Enkä tiedä, voinko nyt vieläkään sanoa, että ihan täysillä olisin, mutta joku tämmöisessä sähkön sinisessä on, että kutkuttelee silleen. Silloin ostin näitä 3 kappaletta ja alun perin meinasin tehdä paidan, mutta sitten tämä hame sattui ilmaantumaan sopivaan aikaan ja siihen sitten vaan ajattelin, että tämä väri voisi olla kiva, niin kaivelin sen stassista sitä varten. Mutta se oli mun 5. näistä 6 valmista haasteen neuleista. Sitten mulla on se 6 on vielä kesken. Se on Marika Lepistön Kissanviikset, huppukauluri-asia, joka on näin pitkällä. Tää on vähän nyt silleen vielä kesken kuviota menossa, mutta ideana siinä on, että on tämmönen reudus, joka on tämmöistä nättiä palmikkoa ja sitten tää itse kauluriosuus, huivi, tämmönen tuubi, niin siellä tulee sitten tommosia kissanviiksiä, jotka muodostuu silleen niin kuin kun pudotellaan silmukoita ja neulotaan niitä sitten yhteen myöhemmin. Menemättä ohjeen yksityiskohtiin, vaikka onkin ilmainen ohje kyllä, että sen voi sieltä käydä itsekin katsomassa, että miten se tehdään. Mutta tätä tulee vielä aika pitkä pätkä, niin mulla on tässä, mitä mä oon 8 päivää aikaa nyt neuloa. Niin kyllä mä veikkaan, että tää ei tule valmistumaan vielä vuodenvaihteeseen mennessä, mutta kyllä se aika lähelle tulee kuitenkin. Tässä mulla on lankana mun itse värjäämää kitsilkkiä. Tämmöisessä vaaleanpunaisessa sävyssä. Sitten ehkä mä näytän mun 2 semmoista bonustyötä, mitä mulla oli tässä haasteessa. Että ei varsinaisesti ollut mukana, mutta joita mä oon neulonut tämän haasteen aikana. Niin mulla oli nämä tämmöiset sukat, jotka varmaan ehkä näytin viimeksikin. Sanni Koivumäen I Smell Snow, tämä kuvio. Ja tässä on Freja Jarnin ei viimevuotisesta joulukalenterista, sillä oli adventtikalenteri, mutta edellisestä 2 eri sinistä vyyhtiä. Ja tämä turkoosi on myöskin Freijaa, mutta tämä on vielä joltain aikaisemman vuoden kalenterista, jossa oli vielä tämmöisiä semisolideakin lankoja. Myöhemminhän niissä ei ole ollut sellaisia ollenkaan. Tää on jotenkin hauska tää. En tiedä jatkuuko tää tänne, varmaankin tänne sitten resoriin saakka, koska mulla ei enää tämä silmukkamäärä ei muutu. Mutta tässä on vähän tämmöistä niinku tämmöisiä vinoja reunustettuja raitoja tässä kakkoslangassa. Jännän näköinen tulee. Mutta joo, näistä on ehkä, olisiko 10 grammaa. Ei ehkä ihan sitäkään enää neulomatta tätä toista moniväristä. Ja sitten tulee vielä sitten resori tuosta turkoosista. Sitä on vielä jonkun verran jäljellä. Täällä on tämmöinen perinteinen tiimalassikantapää minikiiloilla. Mitä teen tämmöisiin helppoihin sukkiin, tai se sopii mun kantapäälle hyvin ja tykkään, kun ei tarvii siinä nostella mitään silmukoita. Semmoinen. Ja sitten toinen, mitä mä oon tehnyt, minkä mä olisin voinut laittaa siihen haasteeseen, mutta en tajunnut silloin, kun mä aloitin sitä, niin mulla on tää Eldur Jarsi joulukalenteri sukka, jos et ole neulonut vielä tämän päivän. Tai itse asiassa tämän päivän luukkoa mä en ole neulonut vielä, mutta se tulee näkymään tässä, kun mä näytän, kun näitä lankoja on tullut jonkun verran ulos sieltä pussista. Niin ei kannata katsoa, jos haluaa vielä säilyä jännityksessä. Niin sukat on nyt tämän näköiset. Noin. Täällä on kantapäät on myös jo tehtynä. En tehnyt jälkijättöisiä. Ne on tässä
9 raidan päässä tästä aloituksesta, eli sitten jos laskin oikein, niin 15 raitaa jää sitten tänne kantapään jälkeen, eli 2 tulee vielä lisää. Ja sitten vielä tuo tästä kontrastiväristä on tätä vielä jäljellä, niin saa sitten vielä resorit. Eli aika pitkät varret tulee. Niin kuin meikäläisen mittapuulla teen yleensä semmosia tämän mittaisia. Niin näistä tulee paljon pidemmät, mutta tosi mukavaa, että tämmönen niin kuin, 1 raita päivässä niin saa mut jaksamaan neuloon näin pitkiä varsia, koska yleensä jos on joku 1 lanka vaan, mitä mä käytän siihen varteen, niin mä jotenkin kyllästyn siihen sen varren neulomiseen ja sen takia niistä ei tule mitenkään kauhean pitkiä. Niin tää on ihan semmonen oiva keino saada mut tekemään pidempiä varsia. Siinä on nyt mun kaikki aktiiviset neulomiset. No niin, jatketaan. Tuo ystävä toi mulle jouluterveiset tuonne ovelle, niin tuli pieni katkos tähän, mutta senhän minä nyt varmasti saan leikattua pois, niin te ette joudu siitä kärsimään. Mutta nyt mä en muista enää yhtään, että missä mä olin menossa. Ja mä varmaan selitin, että en ole neulonut nyt muuta kuin tosiaan noita Eldur-sukkeja ja nyt sitten tämä huppukauluri-asia on tässä. Ja sitten mä voisin ehkä vielä näyttää mun ostoksia. Mä olen ostanut itselleni joululahjoja. Mä tossa kävin Bar Vilhossa. Meillä tuo Lankameri järjestää noita neulailtoja siellä heidän perheen omistamassa baarissa. Niin hänellä oli siellä tuossa viime viikolla myytävänä projektipusseja, tämmöisiä baarin fanitukipusseja, missä on tämmönen baarin oma tämmönen kangasmerkki. Ja täällä pussin sisäpuolella vuorikankaana on mikäs muutakaan kuin tämmönen olutaiheinen kangas. Näitä oli siellä muitakin, yhdessä oli viiniaihe ja toisessa semmoinen cocktail-aihe, mutta itselleni ehkä tää olut oli kuitenkin se niinku eniten juttu, niin valitsin sitten sen perusteella siinä. Mun toisenkin projektipussin. Mulla on nyt itse asiassa näköjään tämmönen projektipussi-spree meneillään, ihan niinku mulla ei olisi niitä riittävästi muutenkaan. Mutta on se kiva aina vähän semmoista niinku vaihtelua, että saa eri pusseihin välillä. Niin Ruskanlehti oli tehnyt taas uusia pusseja. Mä en nykyisin ihan kauhean usein kerkeä lukemaan Instagramin noita postauksia. Mä enemmän vaan niinku niitä storia saata laittaa pyörimään, että kädet on vapaana ja silleen. Mutta sitten yksi päivä satuin nukkumaan mennessä niitä vilasamaan ja siellähän tuli sitten heti nämä Ruskanlehden uudet pussit vastaan. Ja sieltä tilasin sitten tämmösen. Tää oli aivan todella ihanan näköinen kangas. En olisi voinut paremmin itse valita. Ja täällä vuorikankaana on sitten tähän sointuva tämmönen ruskeahko kangas. Ja tää on siis vaan niinku, tää oli semmonen, että se oli niin sanotusti pakko saada. Niin tilaus lähti siitä samassa hetkessä sitten tulemaan. Kiitos vaan sinne kun näitä jaksat ommella. Ja sitten nämä tilasin jo vähän aikaisemmin, että en tiedä voiko näitä nyt enää ehkä ihan joululahjoiksi sanoa, mutta saapuivat tälleen sopivasti jouluna. Niin tuolta Don Fisheriltä, tai saattoi olla, että olisi ehkä ollut tuo joku Black Friday-ale tai jotakin, ja mä jo kerkesin puolisolle väittää, että en ostanut mitään Black Friday-alesta, mutta tajusin vasta jälkikäteen, että vaikka se ei ollutkaan se virallinen perjantai vielä, niin ne oli silti jonkinlaisessa Black Week-alessa tai jossakin vastaavassa. Niin näitä tämmöisiä ihania kalapussukoita
Tämä on tämä kaikista isoin. On semmoinen, että tähän mahtuu käytännössä yksi vyyhti, eli joku sukkaprojekti menee tänne. Sisällä on tämmönen vähän niin kuin kalan ruotoinen vuori. Ja sitten pari tämmöistä pienempää pussia. Tänne mahtuu hyvin esimerkiksi mittanauhaa, noita valmikkopuikkoja ja muita tämmöistä vähän isompaa, silmukkamerkkirasia, tämmöisiä tarvikkeita. Ja sitten tämmönen ihan pikkuinen kotilopussukka vielä. Niin tänne sitten mahtuu just vaikka päättelyneuloja tai jotain semmoista vähän pienempää tai joku pieni hätäapu silmukkamerkkipakkaus. Jos tarvii saada pienempään tilaan mahtumaan näitä tarvikkeita, niin tämmönen on ihan kiva siihen. Semmoset. Näitä pussukoita Suomessa myy Anna ja Eila. Ja mä kävinkin katsomassa sieltä heti, kun mulle tuli mieleen, että mä haluaisin ostaa lisää näitä pussukoita. Mullahan on siis ennestään tää kala, jossa mulla on säilytyksessä päättelyneuloja. No nyt paketti on tyhjä, neulat on kaikki tuossa sohvalla, mutta on täällä jotain näitä tämmöisiä perinteisiä neuloja. Näitä mä en ole käyttänyt enää sen jälkeen, kun mä oon saanut näitä tämmöisiä, joskaan mulla on tässä näkyvillä. No tossa siis tämmöisiä villaneuloja, missä on tämmönen iso siimalenkura tässä päässä, kun näihin on niin helppo pujottaa se lanka. Ne on niin paljon mukavampia. Mulla oli tämmönen ja sitten toinen on semmonen pieni, tosi pieni semmonen simpukko, just mihinkä mahtuu, se on vielä pikkusen pienempi kuin tää näin. Mihinkä mahtuu just ihan niinku pienempiä tarvikkeita. Mutta tuli tosiaan semmonen tarve, että nyt tarvii lisää näitä kaloja. Niin kävin katsomassa eka sieltä Annasta ja Eilasta, kun tiesin, että he ovat täällä Suomessa tämän Don Fisherin jälleenmyyjä. Mutta sieltä oli pahimmoillaan melkein kaikki semmoset sen kokoiset loppu, mitä olisin halunnut. Niin sitten menin katsomaan sen Don Fisherin omille sivuille ja sieltä sitten vahingossa bongasin tämän alennuksen. Niin sieltä tuli sitten tosiaan useampikin nämä mukaan. Ja postituskulut sieltä oli ihan edulliset. Nämä tuli Espanjasta. Ja ei maksanut paljonkaan, kun ne oli melkein kaikki puolen hintaa. Semmoset hankinnat tällä kertaa. En oikeastaan pidempään jaarittele, tästä täytyy mennä vielä jatkamaan työntekoa. Mutta ihanaa. Mä toivotan nyt se toista kertaa, että ihanaa joulua teille kaikille ja ihanaa uutta vuotta. Ja jos tykkäsitte videosta ja ettekä ole tilannut vielä kanavaa, niin pistäkää ihmeessä tilaukseen. Saa sitten muistutuksen aina kun tulee uusi jakso. Ja mulla on tässä vähän niin kuin semmoinen pieni pyrkimys, että tekisin jatkossa ehkä vähän useammin näitä jaksoja. Katsotaan onnistuuko se. Mutta moi moi!